Moi! Mä oon Sonia ja tää on tosissaan nyt mun ihan ensimmäinen YouTube-video koskaan. Ja siis mä itse asiassa aloitin tän jo parisen tuntia sitten, mut kaikki ei mennyt ihan niin kuin piti. Siis mä tosissaan heräsin ja mulla oli suunnitelma, että mä teen tämmösen hienon videon teille ja mistä tulee mun aamupalat ja kaikki, mutta ensinnäkin mun puuro levisi tonne mikroon. Sen jälkeen mä yritin tehdä vaniljakahvia, mitä mä teen aina, että mä laitan niinku kahvia ja vaniljaprotskua sinne sekaan, niin siitä tulee semmonen vaniljalatte. Ja sekin meni 3 pilalle. Sen jälkeen mä yritin jatkaa samalla lailla, miten mä olin suunnitellut. Mut sekin meni ihan pilalle, koska mulla oli väärät palot. Ei, mitä mä pystyn teille antaa näillä videoilla, niin oikeesti ihan vaan mun normaalia rehellistä arkea. Mä oon suunnitellut tosi paljon kaikkia kivoja juttuja ja mä oon itse asiassa tohon lokakuulle tehnyt yhden jutun, mistä mä en ehkä vielä kerro teille, mutta Jokke kyllä tietää sen, mutta meillä on Joken kanssa sellainen juttu, minkä me tehdään teille ja se voi olla oikeastaan aika hauska juttu. Ehkä myös yksi painava syy, minkä takia mä aloitin tämän videoblokkaamisen, on se, että kun mä oon oikeasti aika sosiaalinen. Jokke lähti itse asiassa nyt kauppaan käymään, koska mua jännitti tämän videon teko. Mutta se tulee kohta ja me voisi alkaa tässä pikkuhiljaa laittautua meikkaille ja muuta, niin meillä ei ole tänään oikeastaan minkäänlaisia semmosia isompia suunnitelmia, että mennään aika normipäivä. Mutta ennen kuin aletaan mitään nyt tälle päivälle duunailee, niin pitäisikö mä tehdä tälle mun naamalle jotain? Tadaa! Mä aletaan tässä pikkuhiljaa hiipimään Joken kanssa keskustaan, chippailemaan. Tuu sanon kameralle moi. Tuu sano minun kaverille heippa veli! Noin. Tässä on Raineri, minun velinö. Jokkella tapojensa mukaan, jos se näkee sporaan, niin sen on pakko juosta siihen. Nyt me tultiin tänne keskustaan. Ja ekana, pitäisikö hakea kahvia? Käydään kahvilla. Käydään kahvilla. On aina Jokelle silleen, että voitko antaa maijon, niin Jokke on silleen, ai tossa ois maijo. Silleen, Meromies sai itse. No ois mulla itse asiassa yksi juttu muuten, mitä mun pitää ostaa. Semmosia saumattomia alushousuja. Semmosia nudeja. Sitten nää on tehty tämmöiselle ihan sikapienipullysille. Ei 3/4 kyllä mulle. Löysin nyt 3 nudepikkarit, mitä etsinkin. Jokke, no? olisitko munkaan, jos me käyttäisi aina tämmösiä pikkuhousuja? Kyllä mä varmaan oisin. Vaikka ois ralliraita. No sitten ehkä ei. Mitä nois bilismatsi nyt? No oisko se nyt? Käydään. Käydään. Jokelle tuli pikku nälkä. Niin. Ei sais mennä, kun on punainen valo. Hirveä nälkä, niin... Mitä tahansa hampurilaisen takia. Mä en ymmärrä, jos näitä suolakuikkuja niin laitetaan tänne. Pistää kunnon majo ja juusto. Täällä ei oo majoa. Täällä vois kyllä olla. Niin. Tosi mies kantaa minun laukkua. Nyt kun me kävellään tästä tuonne biljardimestalle, niin mä ajattelin käyttää tätä ajan hyödyksi ja kertoa ehkä teille jotakin minustakin niin tällä väliin. En oo vissiin ihan hirveästi kuitenkaan vielä kertonut. Eli tosissaan mun nimi oli Sonia. Mä oon Rovaniemeltä kotoisin, muutin Helsinkiin 6 vuotta sitten. Mulla lähellä sydäntä on mun ystävät, kuntosali, Jokke, mun perhe, keksit. Keksit on mun heikkous. Tällä hetkellä mä oon tosiaan tossa Miss Helsinki Skabassa mukana. Joulukuussa on finaalit. Eli periaatteessa nyt vasta matka alkaa. Ja 6 vuotta mä oon nyt asunut täällä ja työskennellyt oikeastaan koko ajan Hokelanolla, S-Marketissa ja Alepassa. Tällä hetkellä mä oon Alepassa ihan vakituisessa duunissa. Ja itse asiassa sanoin juuri tuossa muutama päivä sitten sopimukseni vähän pienemmäksi. Koska
tää kuvaaja tässä on sitä mieltä, että mun pitäisi alkaa tekemään niitä juttuja, mitkä on mulle tärkeitä ja mistä mie tuun iloiseksi. Joten kokeilen nyt tässä siipiä. Esimerkiksi tämän kilpailun myötä, tämän kuvaamisen myötä. Ja niin kuin ihan kaikki tämmönen kiva, mitä mä dikkaan muutenkin tehdä. Ei sillä, että mä haukkuisi esimerkiksi Aleba-duunia. Alebassa on oikeesti tosi kivaa. Meillä on ihan sika hyvä pomo ja kaikkea. Ja mulla ei sinänsä ole mitään pahaa sanottavaa siitä. Se on vaan tosi yksinäistä ehkä. Sillä kun mä oon tämmönen, mitä mä oon, hölösuu, apina. Tää on ehkä mulle silleen luontaisempaa. Kuin se, että mä laitan jotain paistoja vaikka takana yksin. Ja muuta hommaa kaupassa. Mut en mä sano, että se olisi paskaakaan. Mä teen sitä. Ja aion tehdä edelleen sitä ainakin muutama 2-3 vuoroa viikossa. Koska eihän tällä nyt kuitenkaan rahaa vielä tee. Mennään nyt ensin tälleen harrastuksena. Eikö se niin mene? Löydettiin tänne. Pientä kiertoreittiä vaan. Onko täällä yhtään pöytiä vapaana? Ei. Katsotaan. Varo, se on parras. Olet kova pelaamaan käytännön nuorisotiloilla. Niin kuin huomaat, 2 meni suoraan. Taitaa kuule johtaa olla sillä tavalla, että sie kokoat tänne. Me saa heti 2 omaa ja vielä säälistä sinunkin 1 pallon. Like that bird. Jaa. Oh, mikä jack. On ja tässä. Totta kai. Sää meni hienosti. Nyt on jännä tilanne. Jokella 1 pallo jäljellä. Meneekö musta reikään vai? Mie hävisin. Mitä sinä haluaisit? Mä oon kuullut, että sä teet hyvää nakkikeittoa, mutta mä en tiedä. No mä oon kyllä itse asiassa vielä sen nakkikeiton velkaa. Mä oon luvannut tehdä Jokelle nakkikeittoa, niin kai mä teen sen tänään sitten. Siihen tulee vaan pelkkä liemiperunat ja nakki. No niin, eli niinhän siinä kävi, että Joachim Munter voitti saman erän ja minä hävisin. Mutta ei se mitään. Me on nakkikeiton tekijä tänne. Lähdetään hakkeen nakkikeittoainekset. Olisiko ne näitä perunoita? Joo. Tykkään kyllä enemmän niissä, missä on multa. Vähän multaperunoita. Eikä nää riittää. 1–10. 10. Mutta oikeesti tosta. Tämmönen vaan. Lihapitoisuus kuitenkin on 90. Se on aika kova. Onkohan tässä joku seetusta? Että valmistuu sinun voittaja-ateria. Repussa leipää ja piimää vaan. Jos mua hiukkasen onnistaa, niin uuden ystävän saa. Noin. No niin, me ollaan nyt pyöritty kaupungilla päivää ja tultiin kotiin. Ja avaimet on herra kameralla. Mitäs seuraavaksi? Seuraavaksi tehdään ruokke. Oh. Korvsoppa. Kattokaa täällä meidän hississä. Pystyy istumaan. On tehty elämän helpoksi 4 kerrosta istua. Tää on siis penkki, mikä nousee tästä ylös. Tervetuloa Sonian keittiönurkkaukseen! Tänään valmistetaan nakkikeitto. Perunan pienemmiksi paloiksi, niin se nopeammin keittyy. Mä oon itse asiassa maailman surkein kokki. Jokki on meidän virallinen keittiömestari. Aina soi palohälyttimet ja kaikki kattilat ja pannut on paskana, kun mie alan kokkaamaan. Ja nyt kun mie asun Joken kanssa, niin sääntö on sama. Mä yritän. Vähän perunoita lattialla. Suora rivi. Noniin. Mitäs sitten?
Miten se jatkuu? Mä paistan nakki. Tää oikeastaan poikkeaa vähän nyt niinku meidän normaalista ruokavaliosta. Normaalisti mä syön vaan riisiä ja kanaa. Jokke kyllä syö vähän erillä tavalla. Mie on aika tommonen... Mä oon niin paska kokki, että mie syön vaan sen riisiä ja kanaa, mutta mie syön yleensä mitä Jokki sitten tekee. Nyt syö nakkikeittoja kunnon rasvalla. Niin simppeli keitto kun ollaan voi. Täältä löytyy nakki ja peruna ja lieni. Mä ymmärrän miksi niitä rehuja pitää tunkea, että ne vaan pilaa sen. Perfecto. Alla Sonia. Noniin. On hyvä, on. Ai on? On. Jee! Parempi mitä muun keitto. Sä oot vielä hyvä kokki. Mä osaan tehdä hyvää, koska se on mausteinen. Se on kyllä hyvä. Kiitos. Mut joo, tämmönen oli meidän päivä tänään. Oli aika semmonen, sanotaanko, normaalista poikkeava päivä silleen, että käytiin vaan kaupungilla vähän pyöriin ja no me saatiin se pilis pelattua. Siitä on kyllä niinku hyvä me. Minkälaisia juttuja minä nyt tuun tänne jatkossa jakamaan, niin minä haluaisin oikeasti pidättää tätä tosi niinku avoimena. Silleen niinku, että ja ehkä vähän panostaa. Mä toivoisin, että voisitte ehkä kertoa, että mitä te koitte tässä videossa silleen, että voisit panostaa enemmän ja mikä oli vähän semmoista niinku, tää on mullekin vielä vähän uutta. Silleen, että mä haluan, että tää pysyy, tai mä saisin näistä videoista tosi semmoisen sen tuntuisia, että olisitte messissä. Tai sillain niinku, että tää olisi sellaista niinku videomateriaalia, mihin te pystytte samaistumaan ja tulee semmosia fiiliksiä, kotoisia fiiliksiä ja silti semmosia niinku, että olisi niinku hyvä fiilis. Koska se on tosi tärkeää mun mielestä. Ja ylipäätänsä kaikki niinku some ja kaikki tämmöiset jutut, niin mä arvostan esimerkiksi tosi paljon niitä, koska ihmiset pystyy inspiroimaan niin paljon toisiaan. Ja sä voit nähdä toisen ihmisen videolta jotain semmoista, mitä niinku, sulle ei tuli itsellä edes mieleen. Ja sit sä oot silleen, wow, tää oli hyvä idea, tai vitsi, että oli muuten kiva paita, tai jotain tällaista. Niinku. Ja en mä tiedä. Mä toivon, että tää mun video tai videot jatkossa vois niinku oikeesti antaa sellaista hyvää fiilistä ja niinku ideoita ja inspiroida jotenkin. Mut joo. Ei siinä mitään, me syötiin tosiaan tuo nakkikeitto ja hyvähän se oli. Eikö ollutkin? Oli joo. Tuu mun vierelle. Ja Jokke toimii mun kuvaina kaikissa näissä jutuissa, ainakin nyt aluksi, koska meillä on aika iso kamera. Niin kuin, että on aika raskas itselläkin pidellä kädessä. Ymmärrät varmaan. Mut katsotaan nyt miten tää jatko lähtee käyntiin ja jos saatais vaikka toinenkin kamera messiin. Moi moi. Ei mitään, moikka!